Toteuta unelmasi lähteä Etelä-Afrikkaan katsomaan norsuja ja muita kansallispuiston isoja eläimiä vastuullisesti. Suojelualue sijaitsee Abelanassa, Limpopon provinssissa, lähellä Phalaborwan kaupunkia, vain 30 minuutin ajomatkan päässä Krugerin kansallispuistosta. Työpäivät ovat todella pitkiä ja sen ansiosta sinä näet ja koet kansallispuistossa mahdollisimman paljon samalla eläimiä havainnoiden. Vapaaehtoistyötä tehdään norsujen, leijonien, leopardien, gepardien ja hyenojen määrää ja terveydentilaa tarkkaillen. Hyvinvoinnin lisäksi tietoa kerätään eläinten saalistamisesta ja ruokailemisesta. Eläimiä on joskus vaikea havaita tiiviin pensaikon läpi, joten projektin työntekijät lentävät ajoittain ultrakevyellä lentokoneella vapaaehtoisten kanssa, tarkkaillen eläimiä ilmasta käsin. Projektiorganisaatiolla on käytössä myöskin 2 dronea, joiden avulla saadaan kerättyä tärkeää tietoa eläinten hyvinvoinnista sekä yöllä että alueilla, jonne ei aina päästä itse paikan päälle. Projektiorganisaatio toimittaa kansallispuiston johdolle kuukausittain raportin, johon kirjataan kaikki tehty työ eläinten ja luonnon hyväksi. Vapaaehtoistyö pitää sisällään myös paljon valokuvaamista. Eläimistä on jo tehty tietopaketit, mutta niitä muokataan aina kun eläimistä saadaan uutta tietoa tai laadukkaampia kuvia. Voit siis auttaa ottamalla valokuvia eläimistä. Oletko aina haaveillut safarimatkasta? Tällä matkalla saat viettää lähes joka päivä 10–12 tuntia jeepin kyydissä kansallispuiston upeissa maisemissa. Lähde siis auttamaan. Tutustu lisää ekomatkaajat.fi.